Jussi Aalto, peli Piffiä vastaan päättyi 3-1. Millainen peli oli? Enkä puolella, mun mielestä oli vähän hankala. Onneksi saatiin se tasoitusmalli aika nopeasti. Vähän oltiin unessa, ettei ehkä jalka liikkunut ja vähän sijoituttiin mun mielestä huonosti. Oli, jätettiin keskialue liian tyhjäksi muutamissa tilanteissa. Sitten Piffikin sai vähän vastahyökkäyksiä ja me ei saatu ehkä oma peli niin hyvin. Mutta kyllä toinen puolella sitten oli mun mielestä paljon parempi. Saatiin paljon maalipaikkoja ja oli pitänyt ratkaista peli aikaisemmin. Mikä oli syynä siihen, että peli muuttui paljon paremmaksi toisella puoliajalla? No varmaan just pelattiin niinku fiksummin, että sijoituttiin kentällä fiksummin, että täytettiin kenttä niinku oikein, että pelaajat oli siellä, missä pitääkin olla. Sitten ehkä no, syötettiin enemmän ja vastustaja varmaan väsyi, että tuli tiloja enemmän. Ja pistettiin pallo niinku nopeammin liikkeelle, että siitä se varmaan lähti. Tosiaan, tämä oli nyt vähän niinku paineettomampi peli, kun niinku sarjanousu haaveet periaatteessa on käytännössä kuopattu. Onks peliin millainen lähtee, kun se on tämmönen paineeton? No on siihen totta kai samanlaista lähteä kuin aina ennenkin. Et jokaisen pelin lähdetään voittaja. Aina kotiyleisö edestä totta kai halutaan pelata hyvää futista ja voittaa peliä. Nyt se pelattiin tällainen peli ja kyllä tämä oli ihan ok peli meiltä. Ja tietysti voi parantaa aina ja olla vähän huolellisempi molemmissa päissä. Kiitos. Kiitos.